35 kilsan mittalenkki, joka me ollaan viritetty tähän niin, että meillä on alku- ja loppupää on kiinnitetty ensin, että sitä ei saa tulla, tämän pidempää lenkkiä ei saa tulla. Ja sitten me ollaan viritetty tää lanka niin, että se on kireellä näiden rastipisteiden kautta, miten me haluttaisiin käydä. Ja aluksi tehtiin analyysi, että mikä näistä niinku pohjoinen vai keskinen vai eteläinen vyöhyke on se, mihin lähdetään, niin päädyttiin keskiseen. We were very optimistic when making this plan, so part of it is going to be optional. Let's see, first time doing row gaining, so it's exciting to try this out. 3, 2, 1. Antaa palaa. Hyvää yötä ja huomenta. Kartalahan tää näyttää niinku äärettömän hienolta suunnistusmaastolta, mutta se ei ole vihreitä missään, mutta todennäköisesti niin se ei ole ihan yhtä hyvää, kun se pääsee paikan päälle. Voi olla jotain pusikkoa luvassa. Mäen päällä. Systeemi, missä käytetään QR-koodia, joka rastilla on koodi, ja se vie sun kännykän tiettyyn osoitteeseen, joka leimaa sen joukkueelle sen tietyn rastin. Mahtava fiilis toi öinen luonto kyllä, että se on omanlaisensa äänimaisema ja kaikki. Ja sitten takkaisten välttämättä ei ole yhtikäs mitään, että sekin on. Kun aurinko laskee, niin saattaa olla, että linnut lakkaa olla olemasta ihan tyysti, ja sit kun aurinko nousee, niin vaikka linnut saman tien laulaa niin käskystä. Rymistelty kovasti tuolla metsikössä jo. Alueen Jyrkin mäki ylös ja haettiin vähän alkulämpöä ja sitten pitkin metsäteitä ollaan haiskeltu rasteja muutaman kerran kompassisuunnalla ja muuten teitä pitkin löydetty perille. No vähän oli pehmeitä teitä tuossa jossain välissä, että muuten näytti hyväkuntoiselta, mutta sitten kun lähti polkimaan, niin oli vähän pehmosta. Luotsalampun valot siellä niin jonkun lammen toisella puolella, niin nehän on semmosia niin suorastaan salaperäisiä näkymiä. Ei semmosia voi kokea olemalla paikan päällä siellä. Jonkin verran. Jalkoihin sattuu. Tässä on sellainen filosofia, että tuska on heikkojen illuusio, vai heikot kärsivät siitä. Siellä pummattiin, missä muukin. Niin, Järvenrannassa se on ollut kovin montaa minuuttia. 8 tunnissa tunnu vielä. Ei tunnu. 1 leimaa ja 2 suunnistaa. Kaikki tietää tehtävänsä. Juu, toimiva työjako. Nimenomaan. Kokkalaisen rankka oli toi pohjoispuoli. Oli aika mäkinen. Ihan hyvä, että on tässä vaiheessa kierretty. Ja nyt ajateltiin pikkasen lyhentää tulevia suunnitelmia, otetaan vaan helpot tosta. Aivan loistava. Helppo rata, kevyttä. Niin se vaan meni. Kun on vahvat jalat, niin nyt pärjää paremmin. Me tehtiin ihan semmonen kevyt, ehkä vaan vajaan tunnin pummi. Oli kiva. Eikä väsyttänyt yhtään. Hyvä fiilis. Hauska reissu. Ihan hiljasta on silti. Vähän on paukut loppu. Oli meillä hauska. Oli hyvä reissu.